Hei, podei, kaikki rakkaat katsojat, sehän on Timppa Karvanopilta ja tänään pelaillaan Don't Starve. Perimmäinen tarkoitus on vaan selvitä täällä hengissä mahdollisimman pitkään, keräillä täällä kaikennäköistä roinaa ja rakennella sitten kaikkea hienoa, kunhan saadaan Science Machine, että saadaan niitä tehtyä. Eli meillähän on aivan mahtava aloitus tässä näin. Tuommoinen kananen on tossa, noin isosilmäinen kananen, niitä kannattaa varoa. Ne ei ole yhtään kavereita. Voidaan tehdä tosta tommonen nähtävästi, niin saadaan vähän puuta tästä alas. Käydään hyökkään. Oi joi joi, kun on ikävä iskee lähelle noi salamat. Laitoin siis vähän semmosen aloituksen tästä, että on enemmän noita salamointeja kuin normaalisti. Sitten on noita pahiksia, tiettyjä pahiksia on enemmän. Hyökätään tonne noin. Oh my god, se olikin enemmän kuin mä luulin. Sitten karkuun äkkiä, karkuun. Ei lähde yhtään vahvasti kyllä tää pelisessio. Ja ihan viereen osuu salamakin. Äkkiä vaan karkuun. No kyllä mä nyt kaksi voittasin. Häh? No en mä ehkä halua yrittää. Olisiko tuo vähemmän jengiä? Oh my god, sielläkin oli kolme. Miksi mä edes haluan hyökätä tonne? Ei mitään hajua. Ai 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 ai. Hei kultaa, aivan mahtavaa, ai hitto se oli jo lähellä. Ja ei ei ei, kun lisää tulee vaan. Voi hyvänen aika, pitäis löytää noita ei, joka suunnalla on noita paiksia. Flinttiä pitäisi, no siellähän sitä onkin jo. Tossa tommonen ja tossa tolle, toi on meinaa kultaa mikä tossa, tai ainakin mä luulen että siinä olisi kultaa. Oi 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 oi, ei oo hyvä juttu ollenkaan siis, ihan kauheeta. Salamointia. Mitä tohon nyt tarvitsee? Tarvitsee yhden kepin lisää, alright. No mennään etsiin jostain. No mene sinä nyt siitä pois. Elä ole tommonen ilkeä. Mene pois, mene pois, mene pois. Siinä olisi ollut keppi. Mene nyt pois. Älä häiritse mua. Come on, jätä mut rauhaa. Hyvä. No, eikä toinen tulee sieltä sit. Jai, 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 jai. No. Voi hyvänen aika, mikä aloitus. Yritä tässä sitten keräillä rauhassa jotain juttuja, kun kaverit hyökkää kimppuun tolla tavalla. Se minä niinku viattomasti yritän täällä selvitä. Ees ensimmäisen yön, niin ei ku ihan kauheeta toimintaa. Huh. Mut tuolta saadaan tommonen, niin saadaan sitten... Saadaan se toinen työkalu hommattua. Elikkä tommonen. Voi että täällä salamoi ihan kauheesti. Toivottavasti me nyt selvitään edes yksi yö. Siis yksi yö, ei kai se ole liikaa vaadittu. No ei todellakaan ole. Kyllä nyt yksi yö pitää selvitä. No niin laitetaan tuohon muuten tollanen. En mä tiedä tarvitaanko me oikeasti tollostakaan, mutta... Katsotaan jos saatais vaikka tosta noin pupunen kiikki. Tossa ei näyttäisi olevan kultaa noissa. Mutta kerätään nyt semmosetkin anyway. Niin saadaan nyt vähän kiveä sit kuitenkin. Se ei muuta. Ai täällä on flinttiäkin, aivan mahtavaa. Mä en tosta nitrestä tiedä, että mihin mä sitä tarvitsen. Ja tosiaan tän pelin nimihän ei pitäisi olla Don't Starve, koska tässä on aika vaikeeta kuolla nälkään. Jos siis on yhtäänkään järkeä päässä, niin ei kyllä kuole nälkään, koska täällä on niin paljon tätä sapuskan resurssia tarjolla. Oh my god, siinä olisi kultaa. Hei, siinä on vaan yksi tollanen. No mähän telotan ton. Rupee mulle riehu, häh? Tuhma pörjäinen. No hitto, siellä oli toinen. Niinpä tietenkin, niinpä tietenkin. Ois se nyt liian helppoa ollut, että... Oisin saanut... Oi, siellä on jotain kivaa. Minun tyypit. Otetaan siitä vähän lautoja. Näin. Mut siis edelleen... Oho, mikä toi jo? Mikä toi jo? Kuka sä oot? Oh my god! Oh my god! Se ei ollutkaan viisasta. Karkuun äkkiä jälleen kerran. Oh fuck, toinen. Mut tossa oli toi... Tossa oli toi keltuainen. Aivan mahtavaa, aivan mahtavaa. Ai ne tappelee keskenään noi hämikset ja noin. Oho, tossa on tommonen. Spider eggiä. Käydään kattoo, jos mä saisin nyt napattua ton. Ton. Tuolla on kultaa, hyvä. Toivottavasti nyt kukaan ei häiritse minua. No niin, mahtavaa.
Oh, se heräs henkiin! Äkkiä karkuun. No niin, nyt meitä silloin kultaakin, ainakin yksi chipale. Kaksi chipaletta, aivan mahtavaa. Nyt mä saan ehkä tehtyä... En pysty vielä tekemään science machinea, jotain puuttuu. Mitä puuttuu? Oh my dai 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 dai. Kauhea peli, siis oikeesti tää on ihan hirveä peli, kun tulee koko ajan kauheasti porukkaa joka suunnasta. Tulee törkeästi päälle. No, otahan siitä ja sitten otetaan tosta vielä toi toinen. Näin ja kaadetaan tosta pari puuta. Pitäis tehdä se peissi nyt sitten jonnekin. Kohta tulee yö, elikkä pitää tota noin hommata vähän tulta. Mä pystyn kyllä tekemään jo tulta, että se ei ole mikään ongelma. Nyt pystyy tekemään ton science machine... Elikkä tota noin, rakennellaanpa semmonen. Tulipalo, ei hyvä, ei hyvä. Joku pitää siellä ihme metakkaa. Rakennetaanko me vaan tähän se? Ei ole ehkä hyvä paikka tää. Jos tää heinä vaikka rupeaa palamaan. No en tiedä. Rakennetaan se nyt tähän anyway. Siihen niin tulee mun... Science machine! Food. No ei voida tehdä täällä nähtävästi vielä mitään erikoista. Ei mitään erikoista voida tehdä. Yö on tulossa. Pistetään tollanen tohon tuonne campfireni. Oho, kun meni taas lähelle. Voi persus. Siis kauhean pelottava toi on kyllä. Hei, mähän käyn hakemaan ton tosta noin. Toi tosta käydään hakemassa. Toivotaan, ettei paikset hyökkää, kun mä oon tässä. No, mitä hittoa? No se siitä sitten ja silleen. Joo, tää ei mahukkaa enää tänne. No, heitetään toi tosta poikkeen ja... Heitetään toi tohon kasvamaan ja... Mitäs tää sanoo? Täällä voisi tehdä tota noin shinin tai chestin. No, chestihän me haluttais tehdä kyllä totta. Eli tollanen. Sinne saa sitten laitettua kaikkea turhaa roinaa talteen. Että saadaan vähän inventoritilaa tähän näin. Inventoritilaa. No itse asiassa me varmaan tarvitaan kyllä noita vielä. Ja noita. Ai mä voisin muuten tehdä tossa noin sapuskaa. No mitä hittoa. Kokkaas nyt sapot. No niin, nam nam nam. Mitäs noista sapuskaa? Oikein herkku sapuskaa. Näin. Nyt on kyllä hyvät sapuskapilleet. Nom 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 sano. Ja ensimmäisestä yöstä on selvitty. Aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. No monta kirvestä oikein yksi mies tarttuu. Mikä mulla on noin hitosti kirveitä? Oh, sieltä tulee tommonen evil mörriäinen. Structures. Mennäs vähän lähemmäs toi ja katsotaan, että... Ai, me pystytään tekemään vielä jotain. Goodstonea tai roopia. Tehdään yksi tollanen. En tiedä mihin mä sitä tarvitsen, mutta... Mikä sen niin väliä? Harjoitellaanko me tommosta tekemään? En mä tiedä, tarvitseks mä semmoista vielä tässä vaiheessa elämää. Hei, wowchi wow! Magic! No joo, mennään kerää nyt äkkiä tota noin kamaa, että... Mennään kerää kamaa. No ei helvatun helvattu, kun... Tolleen iskee ikävästi. Toivottavasti toi mun science machine ei hajua. Ei tosta tuommonen. Tässä me saadaan siitä tehtyä. Ei saada vielä oikeeta tehtyä. Nyt sitten mennään varovasti. Varovasti! Nyt sitten todellakin varovasti, ettei noit pörriä sit hyökkää mun kimppuuni. No, mitä mä nyt vielä tarvitsen, että mä saan tehtyä, että on... No perkuleen tällaisen. Kaikki palaa täällä vaan. Elikkä tuommonen. Ja sit me voidaan käydä vähän... Mitäkö eroa tossa ja tässä? No käydään kattoo, mitä täältä löytyy. Täältä tuli vaan ja ainoastaan. Eikö tulihan täältä flinttiäkin? Se on kyllä siis ihan kauheeta koko ajan ukkosta. Siis hyvin pelottavaa oikeesti.
Mut sitä se teettää, kun Timppa tekee nää maailmat. Tai minä siis. En tiedä, miksi puhun aina välillä kolmannessa persoonassa. Se on hauskaa minusta. Jai. Melkein osu taas persuksiin toi. Mä en oikein tiedä, että mitä mun pitäisi tänään sitten keräillä, että... Pitäis varmaan katsoa, että mitä tuolla Science Machine... No voi nyt helvat! Nyt ei mennyt kivasti toi ollenkaan. Lähetäänkö me tutkii vaan maailmaa ja katsoa, että mitä hittoa täältä löytyy. Montakaa tuolla on? Oh my god, siellä oli 3. Aivan liikaa. Yhden mä voin hoitaa. 2 on vähän niinku maybe. Käydään katsoa, että monta tuolta löytyy. Siellä ei oo kuin 1. No niin, sille pistetään turpa. Älä ruppee mulle yhtään, kun älä ruppee. Oh oh. 2 lisää. Ei hyvä. Karkuun äkkiä. Täällä on jonkun vessa. Pigmani on tuolla. Hei, se auttaa mua. Aivan mahtavaa. I eat food. No mitäs muutakaan me syötäis ku foodia. Mä ruppeen riehu, kaveri. Joo, hei, mun pitäis varmaan tehdä noitten lähelle mun peissi, kun kerran sieltä saa kaiken tota noin. Tai kaiken, kun siis sieltä saa protection. Tästä näistä saa? Saa silkkiä. En tiedä yhtään mihin mä tarvitsen silkkiä. Tuo oli kiva käydä pistää turpaan niitä. Ja niinku vaan huvia urheilun vuoksi. Ja taas tuosta tuommoinen. Sinänsä tää on aika tylsä peli, kun tässä vaan keräillään näitä kamoja ja... Ei niinku nuo ollenkaan niinku meikäläisen peli. Tai en tiedä. Kai tätä nyt jaksaa sille huvikseen pelailla. Tai no siis silleen, että jos on todella tylsää... No voi persus. Jos on todella tylsää, niin tätä voisi jaksaa pelailla. Mikä nyt piti taas tommoista evil ääntä. Aa, siellä on tollanen hebo taas. Laitahan sinne toi trappi, kiitos. Noin. Sit siitä se. Nyt voidaan tehdä tulta ainakin ja se on se pääasia. Mulla ei ole niinku mitään tietoa, mihin suuntaan ollaan menossa tässä. Jaa, sieltä tulee sitten sadekin vielä. Kaiken muun hyvän lisäksi. Eli mä oon täällä ylhäällä menossa. No, mennään vaikka tähän suuntaan. Kretään tosta tuommonen. Aa, mehiläisiä. Saadaan hunajaa. Aivan mahtavaa. Hunajata timpalle vaan. Mikä toi jo? Mikä hitto toi tommonen? Oh my gosh! Voi kauhistus! Voi kauhistus. Sieltähän tuli iso armeija noita päälle. Elikkä kannattaa varoa mehiläispesiä. Ette te kahdestaan mulle pärjää. Kyllä niin. Rupee mulle riehu. Oh. Mulla muuten on helat ihan minimissä. Äkkiä kark. Oh my gosh. Toinen tyyppi. Oi, mutta tossa saa kultaa. No älä nyt seuraa mua, perkuleen tyyppi. Ei, älä kiusaa mua. Mene pois. Selvittiin siitäkin kauheudesta. Tosiaan, jos huomaatte, niin mulla on tosiaan noi helat aika lailla alhaalla. Ja mä en saanut tota nyt sitten tosta otettua. Valitettavasti. Pitäis kaiketi syödä jotain, että sais vähän helaa. Mulla ei ollut mitään muuta syötävää kuin toi tossa, vai hä? Näinkö huonosti mulla tää maailma nyt menee tässä? Tai no elämä. Elämä maailma, mikä lie. Tuolla nukkuukin toi sälli jo. Hello. No ei mitään. Ei sitä kiinnostanut pätkän vertaa. Kohta tulee yö. Oh, sieltähän se tulikin. Tulihan se sittenkin. Ei, nyt mennäänkin vähän varovasti täällä näin. Apuvaa. Oh. Ei hyvä juttu ollenkaan. Tehäs tommonen tähän äkkiä. Todi, no niin. Rupee mulle riehuu ollenkaan, niin. Mulla on ase, häh? Tää rupee mulle.
Noin. Nyt sitten varovasti vaan. Ei hyökätä tosiaankaan ton. Tohon noin vaan otetaan toi tosta noin. Ja sit vaan odotellaan täällä koko yö. Toivotaan ettei kukaan hyökkää kimppuun. Kaikki hyvin ykä. Spider gland. Heal. Onks mä muka hiilaa tällä? Oh, jes, aivan mahtavaa. Ne ei kyllä anna paljoa, mutta parempi vähän kuin ei mitään. Spider spot. Aivan mahtavaa. Mites mä muuten tein tommosen vähän paremman version tosta? Kato joo. Tuulen sitten kauheasti kamaa. No ei sen väliä, ei sen väliä. Oh, fuu. Älkää hyökätkö mun kimppu, se ei ollut minä, se ei ollut minä. No joo. Kaksi päivää ollaan selvitty. Aivan mahtavaa. Petals. Add fuel. Aa, tätä voi parantaa tota. Hyvä, hyvä. Paitsi että mä oon kyllä jäämässä tänne. Kaveri on jo tulessa. Hei, I'm on fire! Joo. No joo, no joo, no joo. Monta sieltä hyökkää. Yksikö vaan kamaan. Tuu tänne vaan. Et sä uskallakaan tulla, häh? Tässähän mä oon. Tuu varjehu. Oh my god! Oh, no, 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 no. Karkuun, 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 karkuun! Karkuun! Miks ne kaikki kiusaa taas mua? Siis kauhean armeija tulee mun päälleni. Se tosi törkeetä. Se todella törkeetä täytyy sanoa. Oi oi, tuot löytyy taas tommosia herkkuja. Nää taistelee keskenään täällä jostain kumman syystä. Toivottavasti ne killittää tollasen. Pitäisikö mun mennä auttamaan niitä? Mennään auttaa. No voi helvattu yhdestä osumasta. Come on! Come on!